Juuri nyt mä en välttämättä tiedä täysin, että mitä mä haluan. Juuri nyt mä en välttämättä tiedä myöskään, että kuka mä täysin olen. Juuri nyt mä saatan tuntea olevani vähän hukassa. Mä tiedän etsiväni omaa paikkaa. Mä tiedän etsiväni itseäni. Se on ihan okei. Mä en halua väkisin, pakottaen, yrittää löytää itteeni. Mä haluan, että se tulee se kaikki omalla ajallaan ja rauhassa. Vaikka se veisi vähän pidempää, niin mä oon valmis odottaa ja antaa sille sen ajan, minkä se tarvitsee. Mä oon myös valmis antaa ajan lisäksi itselleni tilaa sekä myös ymmärrystä. Elämän tarkoitus ei ole vaan suorittaa. Siitä tulisi elää myös olemalla onnellinen ja antamalla itselleen aikaa. Nauttia niistä hyvistä ja myös ehkä vähän ei niin isoista asioista. Kaikesta ei tulisi jatkuvasti tietää. Mä oon oikeasti paljon muutakin kuin pelkät kuvat tai videot. Musta on niin paljon enemmän annettavaa. Musta on niin paljon enemmän, mitä suurin osa ihmisistä ei edes näe. Mä tiedän, että mulla on niin paljon annettavaa tälle maailmalle ja niille ihmisille, ketkä sen ansaitsee nähdä. Ja vaan murto-osa oikeasti tulee tutustua muhun ja siihen kaikkeen, mitä mussa on. Tää sama pätee kaikkiin muihinkin. Sä et todellakaan voi tietää, miten paljon jollain ihmisellä on annettavaa tai mitä kaikkea se on jo antanut elämässään. Mitä kaikkea siellä sisällä on.